Ne ääliöt. Ja syyllisten nimet on tohtori Crowler, Bask ja Jade. Ota tästä! Joo, jogurttia, maistakaapa tästä. Voi ei! Hei, pomo! Mitä tapahtuu? Vittu. Oikeastaan, kuka vittu sä oot? Minä olen Jani. Tuo kortti korvaa kyllä kaiken. No paras olisi! Onko siellä ketään? Haloo! Voi, on siellä. Mutta tarvitset 40 korttia. Kuinka monta sulla on? 39. Okei, etsin 40. Löysitkö ne 40 korttia? Totta kai. Pääsenkö minäkin sisään? Et! Mä valehtelin. En löytänyt 40. Mä löysin 39. haista paskat. Mut kaikki häviävät. Häviävät häipyvät. Ja pian sä Jar häviät. Sitten Princeton ristiin litsee. Sori, mutta mä pelaan rätin kyvyn, sillä mä voin niistä. Morjentes. Elikkä terveeks. Mä pelaan Elemental Hero Burst Geneticsin hyökkäysasemaan! Nyt mä saan vetää käteeni! Pistetäänpä sitten tähinäksi. Mikä nyt? Missä kaikki nuuskat huulessa? On! Sä tiivit! Ja mä lopetan tähän.